Moi kaikille! Mun nimi on Matti Simula ja olen tullut teille puhumaan tänään metsäteollisuudesta. Mä tuun semmoista suomalaista yrityksestä kuin Metsä Group. Ja tämän mun esityksen tavoitteena on se, että tämän esityksen jälkeen teillä on sellainen hyvä yleiskuva siitä, että mitä metsäteollisuudessa tänä päivänä tapahtuu. Ajattelimme, että tämä on ilman muuta sellainen projekti, johon täytyy mennä mukaan. Ikinä ei saa liikaa tietoa asioista ja oletimme, että nyt saamme ainakin sitten sellaista päivänpolttavaa ja nykyaikaista tietoa, eli myöskin meidän opettajien tietämys todennäköisesti siinä sitten aikataululla pääsee lisääntymään. Mä aion kertoa teille vähän erilaisista työtehtävistä ja koulutustaustoista, eli minkälaisilla koulutustaustoilla metsäteollisuuteen voi päätyä töihin. Olen tuonut mukanani teille tänne tämmöisen tuotesalkun. Tänne on kerätty erilaisia metsäteollisuuden tuotteita, eli haluttu teille havainnollistaa sitä, että mitä kaikkea puusta voidaan tänä päivänä valmistaa. Asiaa metsästä. Ensimmäinen ei teitä yllätä. Me ollaan tosi metsäinen maa. Itse asiassa Suomi on Euroopan metsäisin maa. Meidän pinta-alasta noin 75%, noin 3/4 on metsää. Minkä takia tämä on hyvä asia? Te tiedätte, mistä ilmastonmuutoksessa on kysymys. Sitten kun puhutaan vähän isommasta kokonaisuudesta, eli niin sanotusta metsäsektorista, se luku on noin 160 000. Tämä on niin sanottua välillistä työllistymistä. Tämä rakennemuutos tarkoittaa sitä, että metsäteollisuuden on ollut pakko mukautua, eli alkaa tekemään uusia tuotteita, koska ihmisten kulutustottumukset on muuttunut. Meidänkin. Ja paljon tehdään tuotekehitystä, niin kuin tuosta salkusta tulee tässä esityksen lopuksi ilmi, niin puuta käytetään jo hyvin monimuotoisiin kohteisiin. Ja se ei välttämättä tarkoita se puun käyttö sitä, että se on jossain näkyvässä muodossa. Esimerkiksi just elintarvikkeissa tai kosmetiikkateollisuudessa, kauneustuotteissa, esimerkiksi tällaisissa käsi- tai naamavoiteissa, sielläkin on saatettu käyttää puuta, mutta me ei sitä vaan välttämättä tiedä. Tämä on monesti semmoinen tuote, jota ei hirveän hyvin tunneta tai tiedetä, että mitä se sellu on ja mihin sitä käytetään. Voidaan sanoa, että sellu on paperin ja kartongin raaka-aine. Eli kun me tehdään puusta paperia tai kartonkia tai pahvia, niin me tarvitaan se sellu siihen väliin. Mutta jos te tilaatte netistä vaikka kengät tai CD-levyn tai vaikka takin, niin se on aina pakattu johonkin. Eli tämmöisen pakkausmateriaalin, pahvin ja kartongin käyttö on taas sitten kasvanut. Ja monesti me käytetään tätä pakkausmateriaalia vähän niin kuin välillisesti. Mutta yksi tämän esityksen pääviesti teille on se, että menittepä te tästä peruskoulusta sitten lukioon ja sieltä jatkatte opintoja esimerkiksi ammattikorkeakouluun, yliopistoon tai tekniseen yliopistoon, tai tästä ammattiopistoon ja valitsette jo suoraan jonkun tietyn koulutusalan. Jossain vaiheessa te voitte päätyä metsäteollisuuteen töihin. Eli metsäteollisuudessa on monen eri alan ihmisiä töissä. Millainen näkemys sulla on nyt metsäalasta? No paljon laajempi ala, että oppii paljon uutta sellaista tietoa, mitä ei tiennyt aikaisemmin ja alkoi kiinnostaa tosi paljon toi ala. No, että tämä metsäala on oikeasti tosi monipuolinen, että siihen liittyy kaikkea muuta kuin metsureita. Ja että tiedätte, että puuta käytetään oikeasti tosi niin kuin moneen tarkoitukseen muuta kuin paperiin. No, mitä teille jäi tästä vierailusta mieleen? No, ainakin ne tuotteet, että kyllähän niitä tuotteita esimerkiksi oli tosi paljon ja kyllä ehkä voisi jopa kesätöinkin hakea, että oikeasti voisi ehkä Niin ja just, että se on tosi monipuolinen se ala ja että kyllä silleen rupesi kiinnostaa ja just, että se ei ole sellaista yksittäistä tekemistä, vaan että siellä on tosi monia erilaisia töitä. Ainakin se, kuinka hyvin monipuolinen tämä ala nykyään on ja kaikenlaisia tällaisia uusia sovelluksia tuli,
vaikka osa niistä olikin jonkin verran tuttuja, mutta ihan uuttakin tietoa kyllä tuli ilman muuta esityksen aikana. Kannattiko kutsua tällaista vierailua kouluun? Ilman muuta me olemme tosi tyytyväisiä tähän asiaan ja kiitämme kovasti järjestäjiä tästä homman hienosta hoitamisesta.